Ja erittäin hyvää perjantaita, rakas eSports-kansa. Tervetuloa mukaan katselemaan, hei, meidän kanssa mukaan Suomen ensimmäistä Overwatch Pro-turnausta täällä Assembly Winter 2017 LAN-tapahtumassa. Meillä on täällä tänä viikonloppuna tappelemassa 4 kovan tason joukkuetta. Meillä on mukana täällä tällä viikolla Ense, Skitlight, Ninjansin Pyjama sekä Helsinki Reds. Ja joku näistä 4 joukkueesta tulee tänä viikonloppuna viemään erittäin kauniin pokaalin kotiin, sekä totta kai 3000 euron pääpotin. Täällä meillä on jo molemmat joukkueet valmiina lavalla lähteen suureen taistoon, eli ensimmäisen peliin. Ja mä tollekin haluan toivottaa sekä kaikille katsojille ja kotikatsomassa täällä paikan päällä erittäin hyvää ja intoisaa LAN-viikonloppua. Sekä katsotaan, hei, kuka joukkue tulee viemään ensimmäisen peli? Markus, oliko se numpani eka? Ja no niin, nyt me ollaan päässyt tässä Puupin kanssa tänne, tai Joke, Puuppi, Arsen kanssa tänne kästäyspöydän taakse. Tuossa katsottiin vähän mapdrafteja, sieltä nähtiin, ja näytti, että pelataan ensimmäinen mappi numpani. Ja... Juu, tervetuloa vaan minunkin puolesta. Ollaan täällä tosiaan Topan kanssa kästäämässä, tekemässä historiaa, ensimmäinen Overwatch-turnaus Assemblyllä, ja päästään numpaaniin ensimmäiseksi. Anteeksi, Hollywoodiin okay, ensimmäiseksi. Ja meillä on 2 kiven kovaa joukkuetta vastassa. Jännittää nähdä, mitä tapahtuu. Joo, nimenomaan pidemmän aikaa jo Suomessa porukkaa niittänyt Skitlight. Sekä maailmalla hyvinkin tunnettu Ninjas in Pyjamas on päästänä meillä myöskin paikan päälle ja taistelevat ensimmäisessä matsissa.
nyt sitten, että kuka pääsee Winner-bracketteihin pelaamaan huomisen peleihin. Pelimuoto tulee olemaan siis kyseessä Best of Five, jokainen peli tässä turnauksessa, joten ei ole Best of Three ja Best of One, eli tapellaan nimenomaan 5 mapista parhaimmillaan. Ja se, kuka voittaa 3 rundia ekana, niin menee sitten jatkoon. Ja Nippihän on aivan oman luokan monsteri, maailmanluokan kärkitiimejä. Et voi olla, että tulee hyvin yksipuolinen matsi, mutta toivotaan totta kai tiukkaa matsia. Mutta tulee olemaan, Skitlightilla tulee olemaan kyllä hyvin vaikea Best of Five series. Nyt on aika loistaa. Näin on. Nyt on aika näyttää, mihin kyetään. Suomiskene alkaa tästä. Tervetuloa Assembly Wintereille. Tällä hetkellä odotellaan, että joukkueet on valmiina ja päästään tässä varmaan aika piakkoon itse mappiin. Voidaan aloittaa turnaus. Kaikki sitä varmaan jo innoissaan odottaa. Saadaan pelit käyntiin. Nähdään hienoja pleissejä. Sieltähän meille inimit alkaa tulemaan, eli porukka alkaa olemaan lopussa jo valmiina. Päästään ihan kohta piakkoon katselemaan vähän pelejä. On. No niin, ja tosiaan Hollywood on meillä sitten ensimmäisenä mappina. Erittäin kaunis ja yksi omista lempparimapeista ehdottomasti. Löytyy hyvin paljon monipuolisuutta. Ensin hybrid-mappi. Ensimmäiseksi täytyy käpätä ensimmäinen pointti. Sen jälkeen kuljettaa kärryä 2 seuraavaa pointtia maaliin asti. Oh. Löytyy high groundia. Löytyy kaiken näköistä erikoista tästä mapista. Erittäin hyvä valinta. Hyvinkin paljon pelattu kyllä. Sanotaanko näin, että ei hirveän monta kertaa Best of Vitosia päästä pelaamaan, niin ettei se olisi joskin kohtaa halivoitettu. Hei, me päästään vihdoinkin Amerikkaan. Tervetuloa Hollywoodiin. Hyvä. Paikat valmiiksi, eli just kuten tässä aikaisemmin käydä läpi vielä kertaamisen vuoksi. Eli hyvät naiset ja herrat, vasemmalla puolella sinisessä nurkaksessa nähdään pelaamassa Skitlight, johon kuuluu tällä hetkellä pelaajina Kalli, Gryma, Selne, Rakonse, Talisman sekä Julletti. Ja kun taas oikealta puolelta punainen joukko eli Ninjasin Pyjamas, sieltä löytyy Fraki, Sappis, Suppe, Mafu, Kyyneli ja Hymsi. Molemmissa joukkueissa nähdään tässä hetkellä Reiska olevan. Juu, että Reinhardt on aika varma valinta, että sillä ei yleensä vikaan voi mennä. Et nyt ei vielä ainakaan Ninjasin Pyjamasin puolelta ei tiedä, että onko tämä heidän viimeinen line-upi, mutta luultavasti Skitlight ainakin pysyy tässä line-upissa, mikä heillä on tällä hetkellä. On siellä saitilla raivaamassa peltiä veke, saadaan siistit paikat tonne ylös ottua haltuun. Edelleen näyttää siltä, että 3 tankkia suositaan, mutta ehkä sitä hyvää vaihtamaa. Siellä on tosiaan 3 tankkia ja löytyy Mei. Et hyvin tämmöinen puolustusvahva line-up tällä hetkellä. Et jos saadaan Mei ulti snowballaamaan, tällä voi hyvinkin puolustaa pitkään. No, saadaan nimittäin tässä vielä 10 sekuntia, että saadaan sitten hyökkävasapuolen ovet auki. Ja kuten Nippi pääsee ekana hyökkäämään. Sieltä tulee legendaarinen Hanso ja Sarja. Kompo Nipin puolelta. Se tykkää todellakin pelata tätä. Zappis on hyvä Hansolla, Papu on erittäin hyvä Sarja. Ja nämä 2 kutia, kun kompottaa, että sitä yleensä saadaan teamfightin aikaisemmin. Otan tästä. Nimeltä Dogboysista läpitte vielä melko kivuttomasti. Fräki ottaa hukkia kiinni. Fräki ensimmäinen putoo pelistä. Hymys ottaa näkään sellainen tilanteeseen. 5-500 peli tässä kohtaa menemään. Tilanne on vielä hyvinkin tasainen, mutta kolmat joukkueet puolustaa nyt vielä pystyy. Sieltä tuli Rymalta tosiaan hyvä Mayvalli. Eristi Fraki yksinään, vaikka tuli Mafulle sieltä Frakille, mutta ei ollut tarpeeksi. Molemmat joukkueet menneet yhden pelaajan taistelusta. Seuraava on varmasti tulossa hyvin nopeasti. Uuteen fighttiin molemmat restatia ylhäällä ottaa reppasti damakeen vastaan. Nyt tässä Talihma hyppää sisään. Tarkoitan Juletti ottaa tässä kohtaa damakeen. Kyllä Hymsi ottaa sieltä pikit 5-6 tässä kohtaa Nipin puoleen. Siellä myöskin Zappi ottaa Kali 4-6. Nyt tässä kohtaa olevan Nipille tilanne on hyvinkin suotuisa. Reinhardt pitää siellä yllä Fraggi suojelee kavereita, nyt se ehtii paljon damakea, mutta kyllä Dragon jää kiinni 3-6. Tilanne tässä kohtaa on jo käytännössä Nipin puoleen. Partti vielä yrittää pelata pelejä, mutta Gryma siellä ei ainakään Zappiksen Hansolle kiinni Julletti.
ei Adam tästä saa hakemaan enempää kasaitille, vaan luovuttaa sitten A-pointin Ville ja erittäin hyvä hyökkäys heiltä. Siinä meni Bulletin, lähti aika aggressiivisesti sitä Starkista Reinhardilta sitä ja Mipkin oli valmis rankaseen tästä heti ja tikkasi Bulletin ja Sappis sai sen jälkeen vielä Hansolla yhden pitkään 4-6. Sitä on helppo snowballata. Ensimmäinen pointti menee aika vakuuttavasti Nipillä. Kyllä, ja siinä saatiin just niin ensimmäinen pointti plakkari kellossa vähän vajaa 5 minuuttia päästä kakkospisteelle. Matkaa semmonen noin reilu 100 metriä. Aikaa on enemmän kuin tarpeen. Manu liippuu, hän on tähän välillä kontestin mukaan tähän väliin saadaan niin kuin pudottua Rakia iltamaan hammeri ja purkalle sitten karkuja aletaan haastamaan. Raki menee perään, syntää tätä pikkiä. Sama kevaa jotain sitä, hymmit ottaa näköjään Kryman kiinni. 5-6 tänne tätkotaan Nipin puoleen. Hammeri heiluu, sieltä näköjään Kali! Ja tossakin Mafu ottaa sille pikit siitä, 4-6 tulemme jälleen kerran ydin suotuisen Nipille. Jos mitkä tykkää tehdä tätä, he lähettää Frati Akkarin Charizardkeen sisään. Joo, upealta on kaikki mahdollisuus. Mahdollisuus lukioon, tulee Zappiksa vastaan, Fragi tulee ensimmäinen, 3-4. Arvostelee vaan Grimapompiin, mutta lopella on kyllä jää kiinni. Kali yksin hengailee backlineissa, antaa vaan liikkuun, lähtee vielä haastamaan. Yrittää saada hukki osumaan, mutta Zappis sieltä ottaa itselleen pikit ja se on vähän viivästä. Team kill näyttää erittäin vaan siltä, että nyt ottaa kakkospistemästi haltuun ja kyllä se sieltä tulee. Toinen piste perille. Ja tässä nähdään todellakin Nipin kompivahvuutta. Hanso ja Karja toimii erittäin hyvin yhdessä, jos ultit vaan saadaan kompotettua. Sen pitäisi olla yleensä, ellei siellä ole Xeniassa tai jotain kompteraamista omalla ultillaan. Eipä sitä nyt tällä hetkellä skippailuilta löydy. Ei tällä hetkellä, vaan Talismanilla on sitten Tyrkio ja Senjalla Ana. Xeniat ei ole vielä nähty. Joo, ja tällä hetkellä näyttää siltä, että Nippi hyvin paljon mahdollisesti tietää snowballaa. Siellä on aikamoinen ulti etu. Tässä Julletin lyöt lämmin, mutta purkko alkaa kaatumaan, tulee tästä kotaa Frekia, hymys ottaa sellinen kiinni, 5-6, 5-4, tästä kotaa Grymärässä kiinni Frekille. Jälleen kerran, niin Domino siellä tällä kyllä näkee, Kali menettää Mekkisen Julletin ja Kali jää kiinni. Taisella pomppii vielä nyt Talismaan, että yrittää saada aikaiseksi. Mekin näköjään Dragonsen kanssa ja Saitsi alkaa lähenemään, niin Pille ollaan puolessa välissä viimeistä pointtia. Siinä oli hyvä sieltä Julletinilta, lotkas Trakis ultimate, mutta se ei ollut tarpeeksi. Sillä oli vaan enemmän ultajaa, kun nyt käytiin Kutsa ulti, Oliana ulti. Voitettiin teamfightin helposti ulti edun. Rakeet paikkaa, kukaan tulee aikaa, mutta siinä sai Grymaa huitomaan backline, tuleeko se tärkeä? Aivan tuppe ottaa sit Grymasta pisteet, vaikka saatiin sitten omaa mukava kenti. Rakeja tulee. 3-6, sellainen Dragonsen Talismaan kolmista, ja Dragons ottaa reippasti tamaa keppistykötä, ei pyty hymisi. Sitä Fiini saa kaveri. Talismaan jää myöskin kiinni, ainoastaan vaan Selne pomppii vaunun takana, matkaa enää noin 15 metriä. Pystyy kukaan kontestaamaan, Kali tulee Taitille sen mukaan, missä on mahuulti ja porukkaa läjäs, pääseekö liikkumaan vielä, ilmeisesti muutama sekunti tulee Kali, saa kontestattua. Jokainen sekunti tässä kohtaa kotio päin, pystyy myöskin kiinni, ja Payload saa tässä kohtaa maaliin. Että se oli erittäin vakuuttava hyökkäys Nipiltä, että siinä ei paljon hidasteltu. Et heti toisella enkeissillä saatiin ensimmäinen voitti ja sen jälkeen kuljetettiin kärry loppuun asti ilman pysähdyksiä. Kyllä, eli 3 pistettä meni tässä kohtaa Nipille ja kello jäi vielä aikaa reilu 3,5 minuuttia. Joo, että nyt on Skitlightilla jännät paikat, että jos 3,5 minuuttia jää kelloon vastapuolen tiimillä, niin siinä täytyy kyllä tehdä hommia, että saadaan nopeampi aika. Ihmeiden aika ei vielä ohitte, mutta nimenomaan katsotaan, miten homma lähtee käyntiin. Jäädäänkö ensimmäiseen pointtiin kiinni vai päästäänkö viemään Paylordin loppuun asti? Se tulee näkemään 15 sekunnin päästä, nimittäin rundi alkaa sitten siinä vaiheessa. Niin rundilla siinä vaiheessa vaan päästään sitten sieltä puolustava joukkue Pavnista ulos ja päästään tällä kertaa sitten Nippi puolustamaan. Kiinnostaa nähdä, että meinaanko Skitlight pitää tämän kompon. Tämä line-up, mikä heillä on tällä hetkellä. Et erittäin kiinnostavan näköinen, voi toimia hyvin, tai sitten voi todellakin backfireata erittäin kauheasti. Ja Nippi pelaa melkein samaa line-upia kuin he pelaa Sattakissa, mutta heillä on ei Sappiksella Hanson tilalla. Ja mei on puolustuksessa erittäin hyvä, että voidaan vooleilla, tällä hyvillä mei-vooleilla voidaan eristää joku ja ottaa siitä nopea pikki. Ja totta kai ultimatella voittaa melkein aina teamfightin, jos ne jää useampi kuin yksi henkilö kiinni. Tää on kyllä mun porukka helppo tulla pikkailemaan väliin mukaan. Täällä puolisen minuuttia päästään sitten Skitlight, anteeksi. Kyllä Skitlightin täällä näkee nimet näyttää minulle vähän mitä sattuu, kyllä Skitlight pääsee tässä kohtaa sitten hyökkäämään omaa. Eli vaikka pelihudi niin näyttää, että Nippi olisi tällä kertaa hyökkäämässä uudestaan, niin
tämä ei ole todellisuutta, vaan todellisuutta on se, että skitlait hyökkää ja nippi puolustaa. Joo, ja näyttää tällä hetkellä siltä, että skitlait pitää tämän line-upin, mikä heillä on. Tämmönen aika vahva dive-pomppi. Me halutaan Razerin ja Winston hyppää sisään. Para seuraa perässä tai Damakustin ja Mersiltä. Mikään tästä kompista? Kyllä mä oon näkee sellaista selinen pokehilleri, mukaan pokee. Yritän tehdä sitä taitteilla. Päätin ympyttää muutamalla kokeen vastaan, mutta taas pitää äkkiä hiljaisen suppelta. Kali lähtee tästä sitä näkään känkkäämään selkään. Ottaa paljon Damakea, mutta näyttää pääsemään karkuun. Siellä tulee kumminkin Mafu ottamaan sekaan ja Mafu finissä näkään Kali. Pikkeen tulee, pitkä menee. 5-3 tässä kohtaa. 5-2. Kryyma on selinen. Enää vaan kahdetta. Poppi saitella. Yrittää päästä karkuun. Huukki sieltä sisään, mutta Huukki pääsi 2.1. Pelastaa tällä kertaa näkään Kryyma henge. Hymsi. Ei saa konnektattua Huukkia sekaan. Tää oli vähän erikoinen pusku tosiaan Skitlightilta. Ei ollut hirveän koordinoitu. Tuntuu, että Rakon se vähän juoksi yksin sisään. Jäi kiinni. Tämän jälkeen oli 5-6. Helppo clean-up nipillä. Jos kivekomppia pelaa, sen pitää olla koordinoitua. Ja Juletin, mitä tässä kohtaa backline yrittää hakea sieltä pikkeä Winstonilla. Törmää Hymsiin sisätiloissa. Ja Hymsi finissaa saman tien helpot apinat sitä pois. Kyllä menee tässä kohtaa selinä, se kiinni 4 vastaan. 5. Kryma ottaa Tsupe pois. Räkivi ottaa Dragon, se 3 vastaan 5. Oi, Kryma myöskin on siinä vielä. Näkeutus Pavnin Kali 7 HP:llä pääsee karkkuun. Löytää lisää hiilaa. Itselleen 2.5 minuuttia aikaa ottaa ykköspointti haltuun. Aika on nyt mennyt jo tovi, mutta vielä ei ole liian myöhäistä todellakaan. Tässä kohtaa voi tapahtua ihan mitä vielä vaan. Siellä kerellään kumminkin ulteja ja molemmin joukkojen puolin. Juu, et sieltä rupeaa löytyy Mei ultia, Reinhardt ultia ja Ana ultia. Oo. Nipin puolelta jo. Tässä kohtaa Fragilio lämmin maahan, koittaa vastaan damage, ottaa reippaasti myöskin itse. Saatettuu Kali pois, Dragon Sam skikin Mafulekin. 4-6 tilanne tällä hetkellä. Oi, Hymsin. Oi, sieltä sanotaan tähän väliin Ressi, joka selinen uhraa oma henkensä. Jättääkseni mun porukan henkiin 5-6 tällä hetkellä. Taivaalla Kryma koetaan tehdä pelejä siinä, kun mikä tällä kertaa onnistumatta. Jälleen kerran Mafu ja Hymsi siivoo saittia. Ainoastaan enää vaan Kali. Ja Kryma pomppi saitella Kali ja jää kiinni. Skitlight tuli sisään kaikella, mitä heillä oli. Ja silti, kun katsoo nippiä tällä hetkellä, niin heiltä löytyy vielä 3 ultia. Kumpaakaan supportiultia ei tarvittu, vaikka tuli vielä Mersyn Ressikin. He pelaa kyllä todella hyvin yhdessä tällä hetkellä. Kyllä, 1.5 minuuttia aikaa ottaa ykköspointti haltuun. Jotakin pitäisi nyt saada tehtyä Skitlightin puolesta. Winston ulti on ainoa, mitä löytyy Skitlightin tällä hetkellä, sillä... Tähän väliin Mafu laittaa oma ultinsa sekaan. Sieltä ottaa Fragi, ottaa Rakon, sekin 5-6 saman tilanteeseen. Johanen Julletti kohtaa tätä pelejä itselle myöskin kiinni suppeille. Fragi ja Mafu ottaa muuten piki 2-6. Telne yrittää pitää karkuun, porukka suostaa väläilee. Telne hengellä ja löytää vielä pihalta hengelmasta. Talisman tällä näkee odottelee, että saadaan porukka 5 puskin näteen. Viimeinen minuutti käyntiin. Tästä nähdään nyt joko yksi pitkä pusku tai sitten 2 nopeeta. Rupee fightit pikkuhiljaa muistuttaa itteensä, että tulee nipistä mieleen tällä hetkellä semmoinen tukkisaha, että titlaitin äijät tulee sisään ja poikki ja pino. Aika samaa kaavaa toista. Halki poikki ja pino. Ja näkön Talisman tarjolle porukalle reippaasti sieltä, nyt jos koskaan pitää saada se hyökkäys läpitte, ihanen fräki, huitoo hammerilla etupihalla, yrittää saada jonkinnäköistä pistettä siitä. Hymsi ottaa selinenkin. 5-6 tilanne tässä kohtaa. Edelleen nippi domino tilannetta. Fragi jää itsekin näköjään Talismanille, mutta tappisää Hymsi. Ottaa muutama pikin selittelensä. 20 sekuntia. Ainoastaan enää vaan Talisman. Yksi hengissä. Ei pääse karkuun. Mafu finissaa. Ja nyt menee kyllä aika tosi tiukoille. Sinne saadaan yksi hätäinen pusku ehkä vielä. Jos Kali pystyy juoksemaan Soldier. Ei ole Traceriäkään enää. En tiedä ehtiikö kukaan enää pointille. 5 sekuntia enää jäljellä aika. 4, 3, 2. Yksi ei pääse läpi! Ilmeisesti siellä näkee Kryma! Pääsee keräämään lisäaikaa vielä. Hakemaan overtime, aika alkaa loppumaan. Tuleeko? Ei saada tähän väliin! Kryma ei ehdi putoamaan saitille. Ja ensimmäinen piste menee tästä nipille. Erittäin vakuuttava ensimmäinen mappi nipiltä. Puskettiin heti ensimmäiset 3 pointtia, eikä annettu edes ensimmäistä Skitlightille. Eipä hirveästi tän enempää voi voittaa, niin sanotaan. Kyllä, saataisiko me vielä kuvaa, että tähän väliin jotain play of the matchiin mukaan, se ei meitä haittaa tällä väliin mitenkään. Mut joo, eli kyllä, vaikka tuossa äsken näkyykin nopeasti kävi vilahtamassa, niin tilanne on tässä kohtaa, Innesin pysy aamassa johtaa yhdellä pistellä Skitlightia ensimmäisessä Assembly Winter Pro Overwatch-tulkauksen pelissä.
kyse on kuitenkin best of vitosesta, eli ensimmäinen peli ei todellakaan vielä määrää lopullista pelin kulkua. Niin katsotaan, mitä tapahtuu seuraavaksi sitten. Joo, ja molemmat joukkueet varmasti tarvii tämän ensimmäisen pelin ainakin vähän lämmittelyä. Et toivotaan, että Skitlaitin äijät lämpee tähän seuraavaan ja nähdään paljon tiukempi matsi. Kyllä. Kakkos mapiksi näyttää, että saataisiin Gibraltari. Joo, payload-mapeilla jatketaan. Et Gibraltarihan ei ole hybridimappi niin kuin tämä Hollywood oli. Et ei tarvitse käpätä mitään pointtia. Et mennään suoraan kärrylle ja aletaan puskemaan. Heti vaan lähdetään puskemaan payloadiin kohti ensimmäistä pistettä. Kumminkin 3 pistettä siinä välissä meidän pitäisi ottaa haltuun. Aivan. Ja Gibraltari on myös, vaikka ei ole hybridimappi, niin hyvin samantyylinen verrattuna Hollywoodiin. Että tämä kakkospointti, aika lailla niin kuin mapin keskivaihe, on hyvin high ground -painotteista ja joukkue tykkää pelata sieltä ylhäältä. Ja aika samantyylinen mappi Hollywoodiin verrattuna. Oh. Mutta tällä kertaa ei ole todellakaan tätä ensimmäistä pointtia. Että Skitlightinkin pitäisi päästä tästä vauhtiin, että ottaa kärry haltuun. Ja ei tarvitse puskea nyt tällä kertaa tätä Nipin hirveätä puolustusta vastaan ensimmäisellä pointilla. Toivotaan näin. Ja päästään ihan kohta piakkoista peliin. Sieltä saadaan Entering Game ruutuun. Ja ei muuta kuin lähdetään Watchpoint Gibraltaria kohti. Gibraltar, jos joku on erittäin kaunis mappi. Oh, etenkin vielä puhumatta, nyt kun pääsee pelaamaan ultragrafiikoilla. Nyt on juurikin näin. Hyvä kone käytössä. Juu. Tottunut vähän hölmempiin grafiikoihin omalla koneella, mutta silmä lepää. Joo, se on ne. FPS-addiktio on niin kova, että pitää pelata low grafiikoilla. Oh, performanssi pitää hyödyntää ulkonäön sijaan, mutta tällä hetkellä me ei tarvitse mitään kuin vaan nauttia. Ja katsella, mitä pelejä saadaan aikaiseksi tällä hoidettua. Alkuun päästään niin Skitlaitti hyökkäämään. Siellä nyt on Nippi puolustamassa. Aika lailla samannäköistä kokoonpanoa tullaan näkemään siellä molemmilla joukkueilla. Joo, että tätä kokoonpanoa varmaan Nipiltä voidaan odottaa todella paljon. Et he tykkää edelleen käyttää 3 tankkia, eikä mikään ihme, koska heillä on maailman parhaimmat, tai ainakin yksiä parhaimmista pelaajia. Roadhogilla, Sarjalla sekä Reinhardtilla. Ei ole mitään syytä, minkä takia hän ei vielä pelaisi tätä 3 tankkia. Oh. Entäs Zappiksen tuo Hanso? Zappiksella on kova Hanso. Mihin sä ränkkäisit tämän Zappiksen Hanso? Zappis pelaa aika paljon Hansoa, mutta hän ei ole kuitenkaan Hanso-mainet. Hanso-mainit on sitten asiaa erikseen, mutta Zappis osuu heduja, Zappis saa pikkejä ja kaikkein tärkeintähän tässä Hanson käytössä on se, että kompotetaan nämä ultit Darjan kanssa. Tolokuen suuri pelko ja kauhu Hanso main. Päästään tässä kohtaa Skitlaitti ulos Pavnista ja payload liikenteeseen. Ja Dive komppi jälleen Skitlaitilla. He ilmeisesti tykkää pelata tämmöstä todella aggressiivista komppia. Sinne menee Kenzie Tracer Winston sisään ja antaa tilaa sit Widowmakerille yrittää saada pikkejä. Kali koittaa siivota. Vähän tsekkailla millaista puolustusta samaan vastaan. Hurikenit ottaa hyviä osumia, ne hymsii, mutta sitä pääsee hiilailemaan, että saa käkkiä kuntoon. Pokessa hukki menee just Grymasta ohitte. Peilut jatkaa edelleen liikkumista. Kyllä tässä on suurimmat paineet tällä hetkellä Grymalla, koska headshotteja pitää osua. Jos ei niitä osu, niin tää komppi ei tule toimimaan. Nähdään kohta. Grymä koittaa kenen paikkaa, mistä löytää nyt jotakin tähtäimen päähän. Laukauksia osuu siihen fräki seinää. Mutta päitä ei vielä kilahtele. Ei ole vielä kilahtanut, että siihen toki vaikuttaa se, että siellä on 3 tankkia ja Nippi näyttää pelaavan hyvin tiukasti frakin sieltin takana, että ei anna tilaa, ei juokse ympäriinsä, ei halua antaa mahdollisuutta Skitlightille saada tätä yhtä pikkiä. Ja on nimenomaan tässä, että yhtä pikkiä haetaan koko aika, mutta mitä se aikaisemmin, tässä kohtaa kumminkin näyttää menevä, että Juleti menee sisään yrittää vaihtaa damakeen, fräki ottaa sen reippaasti damakeen, mutta myös Juleti ottaa muutama OP, ei pysy hengissä, Mafu pikkaa Juletiin pois samalla, Hymys ottaa Kali, fräki jää Kikrymälle, 4-5. Nyt Grymä pääsi vauhtiin, mutta Hymsi finissaa kaveri sieltä pikkailemassa ja ottaa tätä tilanteen jälleen kerran Nipillä haltuun. Sitten Talisma koittaa pelata aikaa väistellä laukauksiin, mutta joutuu palaamaan sitten lähtöruutuun. Vaunus on pysäytetty, mutta yllättävän pitkälle pääsivät tälle ekalla puskalla. Oletin sanomaan tyhjennyt paikallaan kiinni. Ensimmäinen piste nimittäin jäi reilusti 5 metristä vajaa.
Joo, et Lippi puolusti täällä serveruumissa ja Kitlaitti otti engagesi. Et ikävä kyllä kaikki, jotka engagesi, kuoli heti tänne serveruumiin. Kyllä mä sain siitä pari pikkiä, mutta se ei ollut tässä vaiheessa enää tarpeeksi, koska fightti oli jo hävitty. No, kyllä mä tässä tarjoilee näköjään siedillensä hieman näkyvyyttä seinien läpi. Kato, tuleeko se olemaan minkäännäköistä hyökkäystä. Siellä on muutama ulti tällä hetkellä ylhäällä. Kryma löytää piki, ottaa sitten tällä kynelle. Kali pääsee muutaman backlineen, mutta jäätyy. Tappiksen ulti. Tappi ottaa Kalin pois. 5-4. Super ottaa Kryma pois. Jälleen kerran johto näyttää menevän Nipille enemmän tai vähemmän. Julletin koittaa vaihtaa damakeen sinne. Pääsee kun pääseekin karkuu. Tämä löytyy vielä fräki. Siellä haastaa näitä porukkaa ja siinä oli Sappikselta kova meijulti, vaikka sinne ei tainnut jäädä kuin yksi, mutta se joka sinne jäi oli ultimate päällä oleva Kenzi. Ja se todellakin halutaan äkkiä pois pelistä. On tällä hetkellä muuten huomannut, että siellä on tällä hetkellä Skitlatilta Helene pelaamassa. Teni jattaa, onkohan tässä nyt, oliko tässä sitä Hanso-pelkoa hieman seassa. Kryma löytää itselle piki, Kynel jää ottamaan sitä näköjään itselleen laukauksia päin. Kryma jatkaa lisää pikkiä ottamista, Mafu jää myöskin kiinni. 4-6, tuleeko vielä enemmän? Onko tässä kohtaa se hetki, kun päästään ensimmäiselle pisteelle? Suppe yrittää pitää tehdä pelejä, pitää kaverit hengissä, Kalja Selne ja myöskin kiinni. 4-4, Talisman jää näköjään sieltä Suppele. 4-3, Nippi jälleen kerran hallitsee tilannetta. Porukka ei päädy karkuun, Juli tuttaa huukkiin sisään. Ja sieltä näköjään Hymsi finissaa. Rakon se, että mikä ottaa Hymsi vielä pois, mutta Tappi. Ja tällä hetkellä on hieno katsoa, millainen Suppe positioi itseään. Hän on koko aika turvassa, pystyy pitämään joukkojen hengissä. Ei lähde heilumaan mihinkään ja ota riskiä, että hänet saadaan pikaa. Mä pyritän tätä Krymaa sit koppia, mutta ei ihan saa finissattua. Pääsi Nipin napi karkuun vielä kertomaan Vidovi. Aika alkaa kuin mikä meni tässä kohtaa vähi. Fräki ottaa Kalin pois, mikä on näillä erittäin huono. Nimittäin kellossa on aika enää 15 sekuntia kiellä. Nyt jos koskaan on taas pakko lähteä tähän viimeiseen hyökkäykseen. Alkaa aika käymään vähiin. Se on kaikki tai ei mitään on, tässä vaiheessa. On, tässä on nopeita liikkeitä. Kyllä lähtee hakemaan kyllä overtimisen tässä kohtaa Vinttoni hypyllä. Kyynä tarjoaa porukalle sieltä. Sano pudottu, Mafu tulee takia tekemään damakehe. Vinstonilla ottaa Sappi, joka on selinen. Kyrmää myöskin kiinni Hymsille. 4-6. Tuleeko nämä pikkejä? Juleti jää kiinni. Sali koittaa päästä huitomaan backlineen. Löytääkö tappu? Drakos ottaa fräki. 2-5. Overtime jatkuu, mutta Sappi saa zonattua hienolla meijultilla porukan pois tästä payloadilta ja mappi loppuu siihen, että, tai ei mappi loppuu, vaan puolet vaihtuu niin, että yhtäkään pistetään tuota Skitlightilla, mutta 80 metriä sentin vaunua eteen. Joo, että Nipin puolustus on kova, niin kuin on tietenkin heidän hyökkäyskin. Et tuntuu, että tässä on nyt vähän eri tasolla joukkoja, että hienoa nähdä, millain tämä Nipin puolustus menee, että struklaako he yhtään tässä hyökkäyksessä anteeksi, Nippi. Mutta tästä Zenyettästä mun piti sanoa, että Zenyettä useasti toimii erittäin hyvin Divekompin kanssa, ehkä jopa paremmin kuin Ana. Et sinne voidaan antaa Healing Orbi Winstonille, voidaan antaa Kensille, voi lähteä Diveen aggressiivisesti ja totta kai tämä Discord Orbi, että se on 50% enemmän damagea targettiin. Et Zenyettä hyvin useasti toimii paremmin kuin Ana näissä Divekompeissa. Et tuntuu, että Zenyettä Lucio on se Divekompin supportit niin sanotusti. Oh. Ja mua itteni positiivisesti yllätti toi Kryman Vidovi. Hienoja pikkejä tuli vähän välistä, ne vaan ei riittänyt. Ei vaan ollut tarpeeksi, että tää ei muuten ei toiminut tää Divekomppi. Siellä oli aina oli Nipillä vastaus, että joko joku jäi huukkiin tai sitten tuli Sappikselta hyvää meijultia. Et vaikka Kryma sai muutamissa fightissa aina pari pikkiä, mutta se ei vaan ollut tarpeeksi. Kyllä, koko pano näyttää melko lailla. Muutoksia onko tapahtunut vähän siellä riveissä. Tässä mielenkiintoinen alku, pystyykö Nippi nimenomaan pitämään hyökkäyksen saman tien tästä sitten itselle helpona puskuna. Taas kerran meinaa jämähtää kiinni noihin alakreunan nimiin, mikä todellakin pitää paikkansa. Nimenomaan taas jälleen kerran toistettu, vaikka pelissä lukeekin, että Skitlight puskee, Nippi on tällä kertaa puskemassa. Tai sitten puolustamassa. 10 sekuntia saadaan hyökkäävän puolen ovet auki. Joo, ja nyt on vähän löytyy uutta makua molempiin joukkoisiin, että sieltä löytyy Reaperia puolustuksesta ja Attakista. Onko todella näin? Onko todella näin? Nyt nähdään Mafu Bastionilla. Nyt on aikoihin eletty. On siellä, kun näkee etupihan siivota. Kukaan ei kumminkaan tule piikkaamaan. Ilmeisesti porukalla on jonkinlaista hajua jo, että ei välttämättä kannata lähteä sinne kurkkailemaan. Aumi jatkaa puskua vielä. Porukka työntelee nätti, mutta varmasti. Joo, se on sama komppi taas Nipillä Attakissa. Niin kuin jo aikaisemmin sanottiin, niin tämä Hansus-harjakompo on erittäin vahva, nimenomaan juurikin Attakissa. Oo. Koska
koska voidaan saada yksi pikki hyvällä arrovilla, tai jos ei pikkejä tule, niin viimeistään ulteilla. Kyllä, kyllä, tässä ollaan enää 20 metrin päässä, 15 metriä enää vaan, että saadaan saitti altu. Nyt on taas, kun taas pakko lähteä Kitlaitin puolustamaan, ettei vaunu liiku eteenpäin. Kuka saa ensimmäinen pikin? Yhtäkään pikki ei löytynyt. Fräki ottaa reippasti damakeen. Taa kun miset näkee jonkinnäköisiä siiliä kavereita, se jää sekaan mukaan. Hymsi huuski kilahtaa seinään kiinni. Pikkejä ei tuu, pikkejä ei tuu. Juuletin tässä kohtaa näkee, että damakeen myöskin vastaa. Yrittää lämmätä sinne seinään vasten Fräkiä. Mutta Juuletin ja itsekin saa pikki. 5-6. Tappi sijoittaa pikkejä lisää, sen takia Drakose jää myöskin kiinni tilanteeseen. 4-6, nyt on pakko tehdä pelejä. Esimerkiksi tuosta Kryma päästä selkään tekemään pelejä. Ei näköjään saa mitään aikaa, joutuu tästä lähtemään sadonvalkilla poispäin. Tuleeko se mitään mahtuu ja Fräki ottaa porukkaa pois ja saadaan vaunu sitten 80 metrin päähän ja toinen piste nipille tästä. Joo, tällä kertaa ei edes ulteja tarvittu. Tappi sai 2 pikkiä ilman minkäännäköistä komboa. Nuolet osuu. Oh, nuolet osu nätisti sinne perille. Tosiaan 2-0 Nipille tässä vaiheessa. Jos Nippi voittaa seuraavan mapin, niin meidän ensimmäinen seriessi on ohi. Oh. Tietenkään tätä ei toivota, vaan toivotaan mahdollisimman monta peliä. Mä halutaan tältä viikolla lopulta nähdä niin paljon pelejä vaan kuin mahdollista. Sen takia, miten ne ollaan nimenomaan tultukin. Ja mahtaa näyttää siltä, että kolmantena mappina mennään mihinkäs muuhun kuin mun lempparimappini Lee Chang Toweriin. Lee Chang Tower. Tämä on myös yksi minun lempimapeista. Tracer-pelaajana nämä King of the Hill-mapit, ne on jotain kultaa. Et yleensä kaoottisia fightteja, vaikka ei niinkään näissä pro-peleissä. Mutta on enemmän tilaa tehdä pleissejä niin sanotusti. Nimittäin Kotheissa erotaan jyvät Akanoista. Siellä kohtaa on vähän vähemmän takuilla merkitystä, katsotaan niitä yksilösuorittajia seasta. Tosi monet koettelee nimenomaan vältellä näitä kotimappeja, ainakin mitä mä oon ymmärtänyt. Koetaan mennä takuilla läpi, kun taas näissä sitten haetaan niitä niin sanottuja pelejä. Joo, ja Skitlight, jos he aikoo jatkaa tätä divecompin pelaamista, niin ainakin itsestä tuntuu, että se voitaisiin King of the Hillissä jopa toimia paljon paremmin kuin mitä se on toiminut näissä payload-mapeissa. Todellakin, kun fightit on enemmän kaoottisempia, voidaan saada näitä pikkejä, joku jää vähän huonoon positioon, otetaan siitä nopea pikki. Tykkään enemmän divecompissa King of the Hillissä. Aivan. Odotellaan vielä ihan muutama hetki, sieltä odotellaan saadaan vähän ESL-kastereet mukaan kansainvälistä katsomista myöskin, mikä on erittäin hienoa nimenomaan. Eli meiltä löytyy sekä täällä paikan päällä suomenkielistä juontoa, että myöskin yllätys sekä englanniksi että ranskankielistä juontoa myöskin kyseisistä peleistä. Eli ei ole ihan mistään pikkujutuista kuin mikä kyse. Ei, että nyt on multikulttuurillinen turnaus todellakin. Multikulttuuri. Suomi saa päästä maailman kartalle. Kyllä, nimenomaan. Odotellaan, että saadaan näköjään Kaplani ready. Jo Kaplanilla tuntuu olevan jotain ongelmia, eikä mikään ihme Kaplanin tuntia. Aina bitit viinossa, johdot hukassa ja no, näitä on lausuntoja erilaisista asioista, myöhästyä ja jättää tekemättä jotakin. Ja juu, niin kuin oli puhetta, niin on kiinnostavaa todellakin nähdä, että mitä Skitlight aikoo tehdä King of the Hillissä. Että järkeen kävisi, että he jatkaisi tämän divecompin pelaamista, koska se voi toimia paremmin täällä. Mutta kun ei se ole toiminut payloadeissa yhtään, niin haluaako jatkaa sitä? Kyllä. Kohtahan se tietenkin nähdään. Kyllä, kohta se nimittäin nähdään. Nimittäin me ollaan päästy vihdoinkin peliin. Ja kuten oli tapana vielä sanoa, tervetuloa Lee Chang Toweriin. Lee Chang. Katsotaan millaisia pikkejä saadaan molemmille puolille joukkueita. En usko, että tulee kamalan paljon muuttumaan, mitä on tänään aikaisemmin nähty. Kumminkin sanotaan, että nämä 2 ekaa peliä meni vielä aika samanlaisilla kokoonpanoilla. Aikookohan tässä kohtaa jälleen kerran buffut sappisakeen näistä kompoa vai jätäänkö tällä kertaa hakematta? En tiedä, että nähdäänkö Hanzoa ainakaan kyllä King of the Hillissä. Voi olla, että sappis jopa ottaa Sombran. Toivon, että sappis ottaa Sombran. Toivot oikein. No, totta kai siis hieno nähdä vähän Sombra gameplaytä. On, nimittäin niitä ei todellakaan näe liian paljon. Juu, ei ole paljon näkynyt. Sombra tuntuu olevan vähän liian heikko vieläkin, varsinkin pro-peleihin. Katsoo nyt nimittäin, sehän on pientä buffia viime patchissa ja tuleeko sitä myöhemmin sitten vielä lisää. Hacktime väheni ja tuliko se damakeen tällä buffeja? Mä en tarkkaan muista. Ei tainnut damakeen tulla tosiaan. Ei. Et se on, mitä Sombra ehkä tarvii, olisi tää pieni damake-buffi. Damake-buffeista tähän väliin pois. Molemmat joukkue pääsee ulos pavneista. Räki johdattelee muuten joukkuetta takaisin saitille Nipipolta. Sen sijaan Kalion eturintamassa Zappis ottaa itselleen heti ekan pikki, pudottaa Dragosen pois pelistä. Se menee 5-6.
Sali ottaa Zappiksi, ripastaa viisi. Joo, siellä on Farat molemmissa joukkoissa. On, mutta tällä hetkellä Zappis ei ole enää tässä kohtaa hyökkäistä mukana, kun joutuisi Pavnin kvali finissas. Ja näyttää siltä, että Nippi on päässyt taitille heti. Fight tulee olemaan tässä vaiheessa 5-6. Zappis on tulossa lujaa, mutta pääseekö paikalle? Kyllä, kyllä odotellaan kova lähti. Kryma ottaa damakeen sieltä, mutta Saitti menee Nipille tässä kohtaa. Hitlait ei pääse kontestaamaan, mutta pitää kumminkin joukkueet täys lukuisena vielä. Räki koittaa lähteä hakemaan Juletista pikkikin, mutta siinä ei epäonnistu tällä kertaa. Duppe koittaa näillä vaiva pitää kaverit hengissä. Nyt ottaa Reippasilman jälkeen kyllä. Kalifinissa Duppe 5-6. Tätä kohtaa Skitlait melkein pääsee peli mukaan Juletin menettää hengensä sekä Talismaan 4-4. Räki jää kiinni. Nyt kärsii tässä kohtaa Nipi frontline. Missä on Reinhardt? Rakos jää kiinni Hymsille. Mahfu myöskin pakotetaan mukaan. Kryma hyppää ulos mapista. Kiitlaitin puskus, jokin jäi uupumaan. Siellä ilmeisesti tässä kohtaa vielä Kali koittaa perätä lisäaikaa, mutta ei nää onnistu Zappis finissaa. Siellä ja pomppiva traceri. Joo, että Nippi sai pointin ennen kuin tää fightti alkoi. Et heillä on nyt jo yli 30%, lähentelee 40%. Koska he pysty käppää pointin ennen kuin fightti alkoi, fightti kesti kauan. He sai koko aika prosentteja itselleen. Et tää ei todellakaan ole ideaalinen tilanne Kiitlaitin puolella. Ei todellakaan, ei todellakaan. Mitä tässä kohtaa Kali koittaa mennä kontettamaan Saittia. Tää Kipin on myöskin pakko lähteä tekemään omia pelejä. Damake vataan Xelnin näköjään ja putoo mapista. Zappi ottaa Dragosen pois. 4-6. Nippi alti tilannetta. Siellä kumminkin Zuppe jää kiinni. Kryma tekee tässä kohtaa pelejä. Ei kumminkään elä kamalla kovaa. Zappis finissaa kaveri pois. Kali ottaa Zappiksen siinä vielä mukanansa. Pystyykö haastamaan enempää? Näköjään tekee paremmaksi hypätä oma toimista ulos. Mapista pääsee takaisin lähtöruutuun oman joukkojen kanssa. 66% tällä hetkellä jo Saittia plakkarissa. Seuraavasta fightista tulee olemaan mielenkiintoinen. Skitlight ehdottomasti haluaa voittaa tämän. Ja tietenkin myös Nippi. Ja molemmilla joukkoilla on ultimateja. On. Nipillä on tällä hetkellä taitaa olla yksi enemmän, mutta siellä on tulossa Skitlightille myös sarja ulti. On. Siellä Fraggi ottaa näkään selvästi piki itse saman tien. Tarjotaan käyttää tässä kohtaa ulti. Fraggi kumminkin löysi lämmiä maahan. Kryma ottaa Fraggi pois. 5-5. Talisman tarjoilee porukalle tässä kohtaa reippaasti sieltä. Mutta ilmeisesti Zappis kättää oman ultinsa. Putoo pois Julletti tekee pelejä. Porukkaa kaatuu. Kova lähtiin puolella toiselle. Ilmeisesti nyt Julletin laittaa vihasta Winstonia tekemään damakeja. Saiterin ottaa myös itse reippaasti. Missaa healerit. Julletin ottaa Hymsit vielä itselle läppikin. 60 pelaa tällä hetkellä Saitella. Ei pysty. Mapu finissaa sekä Talismanit ja Julletin pois. Ja Saitti menee Nipille. Ensimmäinen piste meni sinne tästä. Joo, siellä sai tosiaan, Kryma sai Frakista pikin tässä viimeisessä fightissa. Mutta fightti kesti niin kauan, että Fraki ehti tulee jo takaisin. Ja fightti oli vieläkin käynnissä. Ja pystyvät sitten snowballaa itselleen tää viimeisenkin taistelun. Hyvä. Nähdäänkään tässä kohtaa millaisia rosterin muutoksia. Mielestäni Farah ei nyt tähän kohtaan enää sovi kamala hyvin. Joo, et toi edellinen rundi, erittäin monet joukkueet tykkää pelata Farah tuossa edellisessä rundissa ja sitä näkee myös solkuessa tosi paljon. Et se on hyvin avoin, voidaan yrittää puupeilla saada ihmisiä alas sinne veteen ja se jos joku on hauska. Puupeilla vaan hyvinkin. Päästään tässä kohtaa joukkueen tulos spawnissa. Katsotaan Fraggi kovalla vauhdilla pääsee etupihalle ottamaan ykkössijan. Nippi menee suoraan pointille. Molemmat joukkueet menee. Kyllä, lähtee taas monilta paljon. Zappi ottaa näkään Dragon Headsitelle piki Kalia ja myöskin Hymsille kiinni. Kryma ottaa Fragin. Julletin jää myöskin kiinni, tilanne on tässä kohtaa 4-2. Kryma jää myöskin kiinni, ainoastaan nämä vaan selne pomppii. Saitella koittaa käydä Talismaninkaan aikaa, mutta ei ne kauhean kauan pysty. Tässä kohtaa tänään Saitti avattua ja menee saman tien Nipille. Tässä ensimmäinen valtaus. Joo, jälleen hyvin vakuuttava fightti Nipiltä. Yhtäkään henkilöä ei menetetty edellisessä fightissa. He tuntuu pelaavan tosi hyvin yhdessä ja varsinkin täytyy sanoa, että Supen Ana on niin hyvä, että hän tietää missä positioida. Granaatit on aina loistavia. Ja hyvin harvinaista nähdään, että Suppe jää kiinni. Kyllä Kryma kohtaa tätä damakea, mutta ei pysty! Hymsi saa näköjään hiti osumaan siinä huukilla saman tien. Vie Kryman takaisin spawniin. 5-6. Jälleen kerran tilanne menee niin, että Skitlight on pakko lähteä takaisinpäin. Zappis vielä finissaa Xelnin siinä backlinein mentäessä. 33% Saittia hallussa. Siellä rupee olemaan ultimatet aikalain kohta ylhäällä jo Nipin puolella, että Ana-ultihan sieltä löytyy. Roadhogin ulti on tulossa, Reinhardtin ulti on tulossa, mutta varmaan nähdään Soltun Tactical Visor ja Nano Boost. Ai, ei nähdäkään! Ei tule näkemään tässä kohtaa Nano Boostattua. Tai ilmeisesti siellä, onko se Nano Boostattu? Kuka siellä Nano Boostattu? Onko siellä Zappis, joka pomppii sen Nano Boostattuna?
Siitä viisi, siellä tulee reippaasti pikkäännös tänään vaan Kali. Yksi yrittää pelata aikaa lisää siinä, kun minkä epäonnistuu. Ei pysty pysymään siinä kyyneleen, ottaa se lästytti kamalan kauan hengissä. 66% sodan Kotepeko saittiin Plakkarin 2/3. Tässä alkaa nyt Kotepeko varmaan skitlightin pojilla tulla ja hikipisarat otsalle. Jotenkin tässä saadaan tehtyä nyt ja äkkiä. Ja Fraki teki siinä, mitä Fraki teki tekee parhaiten, eli heiluttaa vasaraa ja lujaa. Kyrjumä, kun tässä tämä peli pääsee kovaa tahtia, niin selkeä Hymsi ottaa riippasin oikein. Kyllä, Kyrjumä finissaa Hymsi. 5-6. Tässä kohtaa skitlightilla voi olla mahdollisuus päästä peliin mukaan. Fraki ottaa kalipo selinen myöskin 4-5. Edelleen nippy teki palaa teki peliin mukaan. Fraki pistää hammerit heilumaan, ottaa pikkejä Zappisen kanssa. Ainoastaan enää vaan talismaan pomppii saitilla. 95% saatu saittia haltuun. Kukaan ei tähän väliin tule enää saamaan overtimea sieltä skitlightin puolelta. Ja toinen piste menee tästä Nipille. Joo, siinä sai Reaperi sai muutaman kerran pari pikkiä ja näin niinku teoriassa Reaperin hän pitäisi toimia kolmea tankkia vastaan erittäin hyvin, varsinkaan kun nykyään ei pelata diivaa, joka diiva taas oli erittäin suuri counteri Reaperille. Teoriassa sen pitäisi toimia, mutta näin taas käytännössä se ei tässä näytä toimivan. Mutta en usko, että se on välttämättä tästä Reaper-pikistä niinkään kyse, vaan ei. Ylipäätään millain molemmat joukkueet tällä hetkellä pelaa. Kyllä siinä Kryma saatettu kumminkin Hymsiin pois, olisi tarvittu muilta myöskin vähän sekaa jonkinnäköistä pelailua sitten, että olisi saatu sitä aikariksi siinä. Siinä oli pikkipaikka saatu. Fraki kumminkin löi siellä etupihalle hienot slämmit maahan, mikä käänsi aivan. Taas tilanteen aivan ympäri, vaikka oltiinkin sitä hetkellä alivoimalla. Ja Frakin Reinhardtihan on jotain uskomatonta. Se on erittäin hieno kattila. Hän pelaa kaikkein aggressiivisinta Reinhardtia, mitä mä oon nähnyt. Ja Nippi pelaa niin hyvin hänen ympärillään. Kyllä näköjään nimenomaan lähdetään yksi haastamaan sinne banaaniin. Pikkei Fraki ottaa talismanin pois pelistä. Tältä osin 5-6. Kryymäkin koittaa. Fraki! Vasara heiluu. Vapu ottaa kallista piki. Kyllä menee tässä kohtaa 3/6 ja talismanin kaverinen on pakko ottaa backis. Julletti jää vielä paha ukkiin kiinni. Pääseekö pois? Ei pääse. Mafu finissaa sitä kaveri pois. Julet joutuu palaamaan lähtöruutuun. Ja saitti ne tässä kohtaa jälleen kerran Nipille. Joo, että tätähän tää on ollut koko Lee Chang Towerin ajan. Paitti tulee, paitti menee ja prosentit vaan menee Nipille. Kyllä, mä tässä kohtaa toivoisin näkemään jonkinnäköisen Dragons ja Kali yhteisesti saada saittia haltuun. Mut en tiedä tuleeko näkemään. Siellä molemmat meit nostelee vuoleja sinne sun tänne. Nanopuustot. Nanopuksu pistää huitamaan, ottaa itselleen selinen Julletti pikit. Kolmas pikki eksyy, sieltä 3/6. Oi, Kalikin eksyy vielä siihen eturintamaan. Samalla Julletin on erittäinkin paassa pulassa Krymajakin Zappiselle. Ja Fraki heiluttaa hammeri. Tarvitteeko mun kuvata ketään, mut kun Frakiä, kun pikkejä tulee koko ajan. Siellä kumminkin, missä on Fraki, siellä on myöskin Fraki. Se on varmasti hyvä kuvakulma. Et siinä Kali sai nanopuusti edellisessä fightissa, mutta ikävä kyllä siitä ei tarpeeksi saatu valuea irti. Et Nippi vaan pelaa jokaisen fightin niin varma. Erittäin puhtaasti. Pelataan jonkinnäköisiä seinäpelejä, porukkaa saatu slämmillä maahan. Mafu ottaa talismanin pois, 5/6, Julet jää kiinni, 6/3. Dragonse sekä Telne jää kiinni, Kryma enää ainoastaan yksin. Yrittää tehdä jotakin, Zappis viettelee läsin siitä. Porukka kirjaimellisesti on jäänyt eteiseen kiinni. Seuraavasta fightista tulee mielenkiintoinen, että nyt rupeaa olemaan Hitlightilla avaimet seuraavaan fightin voittoon. Ja rupeaa olemaan Mei-ultia, rupeaa tulee Reaper-ultia, voidaan yrittää kompottaa vielä jopa sarjan kanssa. Et jos nämä ultit osuu, teamfightti pitäisi voittaa ehdottomasti. Nähdään kohta, kun nyt lähdetään hyökkäyksi siellä, niin me tarvitaan Pitbullkin. Mafu ja Hymsi ottaa pikit Krymaan, toisemman jälkeen Kaliki jää myöskin saman tien. Ja topee Eissi! Hymsi ja Zappis finissaa sit vielä loput. Näin siinä taas käy. 10% saittia enää ottamatta haltuun. Oi, tässä Kali koittaa näkeminä kovaa tahti, ei pääse pois! Jumppe! Mikä sleepinartti! Siinä pakenee vaan Kali! Ja peli päättyy 3. piste Nipille. Best of 3:ssä Nippi ottelee 3. pisteen myös muuten. Ja siinä kohtaa saadaan nyt saman tien näköjään, että seuraavalle päivälle saadaan sitten pelaamaan Nippi. Sellaista settiä. No. Jälkipuinti ja katsotaan, ketä me saadaan toi. Saadaan me tähän väliin sitten. Mikä tilanne. Toivotaan, että saadaan joku tuolta sitten meille Nipiltä haasteltavaksi. Katsotaan, ketä eksyy tulemaan. Mä vähän toivoisin, että saataisiin Frakilta kysymään.
vähän, että miten meni ne omasta. No juu. Eiköhän me sieltä joku tänne saada vastaamaan muutamaan kysymykseen. Mutta oli todella vakuuttava serie Sinipiltä. Kyllä. Eli siinä ei paljon virheitä tehty ja jokainen fightti voitettiin. Ja tärkeintä oli se, että oli hieno nähdä, kuinka nopeasti he painaa liipasinta. Et silloin kun on avaimet teamfightin voittoon, niin niitä ei pelätä käyttää. Et ollaan se, joka engageaa sen fightin ja ollaan se, joka käyttää ultit ensin. Kyllä. Milloinkohan me tämän haastattelusta hoidetaan? Saatko se? Sellaista settiä. Katsotaan nyt täällä porukka vähän vielä keräilee itsellensä pelivermeitä mukaan. Meillä on kohta saadaan kohta piekkoon meille sitten joku haastateltava. Kättely tapahtuu tällä hetkellä lavalla. Sanotaanko näin, että äskeisen pelin vielä menen mukaan. Mä omalla tavalla olin sitten yllättynyt, että siinä ei ollut ihan, olihan nyt aika selvä tapaus, mitä kävi, mutta jotenkin mä näen, että Skitlightilla oli jonkinnäköistä, on nyt potentiaali väärä sana, mutta siellä kumminkin oli jotakin pelejä, mitkä omalla tavalla piristi jomaakin päivää, että ei ollut niin kuin ihan alkuasemissa, nyt kumminkin on kyse isoista peleistä. Kyllä siellä monesti pikkejä saatiin näissä fighteissa, mutta oli, se ei vaan ollut tarpeeksi. Ryma Vidovi, Gibraltaris, otti nättejä pikkejä, harmi vaan, niin ei saatu enempää mitään mukaan, mutta taistellaan kumminkin vastaan, ja maailmanlaiset tunnettu ja hyvin menestynyttä Indesin Pyjamasia, joten no, melkein suoraan sanottuna, jos tilanne oli joku muu, niin jokin olisi mennyt siinä pieleen. Aivan. Joo, että kyllähän tätä vähän odotettiin niin sanotusti. Että olisi itse ollut aika ihmeissä, että jos Nippi olisi tiputtanut yhdenkään mapin. Kyllä, kyllä. Sieltä saadaan joku meille tänne kohta piakkoon, kuka sieltä mahtaa tulla. On kova, kuka ottaa Nakin vastaan? Kuka tietää, mitä se tapahtuu? Joo, ja näyttää siltä, että saadaan Fraki tänne haastateltavaksi. No niin, sieltähän tulee. Toistavaa, sieltä saadaan meille mikrofoni vielä Frakille. Siihen vaan piinapenkkiin istumaan. Erittäin hyvää perätä Fräki. Moikka moi. Mitä mies? Ei mitään kummempia. Ihan kiva. Tällainen lämmittelypeli. Lämmittelypeli. Toi, siellä pistettiin hammeri heilumaan viimeisen päälle. Nättei pikkejä tuli koko aika. Nimenomaan lähes sparrausmielessä vai ei tarvinnut oikein alkaa vielä enempää miettimään? Joo, ei oikeastaan. Että eihän nyt niissä ekosverdassa ei tarvinnut kauheasti itse varaa heiluttaa, kun hymsioiti koukuilla suurin osa. Kyllä, sieltä oli tehokaksi, kun Fräki ja Hymsi iskelle kerran peliin mukaan. Mitäs teillä on lähtenyt aamukäynti? Te olette nyt tullut tänne Helsinkiin mukaan pelailemaan ja olette nukkunut hyvin. Joo, ainakin itse olen. Muista ei niinkään tiedä. En tiedä. Se nuorin poika taisi olla vähän väsyneen näköinen. Onko sulla mitään tämmöisiä mekaanisia kysymyksiä, Puppi, tuli äskeistä pelistä mieleen, vai oliko tämä ihan selvää pässilihaa? No se näytti kyllä niin vakuuttavalta, että ainoa ehkä mitä tulee mieleen, niin odotitteko itse tämmöistä tulosta, että näin helposti voitatte kaikki kolme? Joo, oikeastaan on nyt selvä. Me ollaan niin kauan enemmän reinattu, että meillä on nämä niin kuin perusteet paljon paremmin hallussa, että oikeastaan
suuret, jos tulee ongelmia, niin sitten on Divekomppeja vastaan tai jotain meitä vastaan just. Juu, että tätä me itsekin odotettiin, että näin se luultavasti tulee käymään. Kyllä. Tuosta sun Reinhardtista pitää vielä kysyä, että mä näen sua solkuessa pelaamassa yhtä aggressiivisesti, mutta tässä pro-peleissä, että onko se enemmän se, että sä pelaat aggressiivisesti vai pystytkö sä pelaamaan aggressiivisesti, koska sä saat niin hyvää tukea sun joukkoilta? No se on sekä että kun mä pelaan aggressiivisesti, niin sitten kavereilla vähän helpommin pelaa periaatteessa, kun niillä on enemmän tilaa. Ja sitten mun tulee sarja sieltä ja anahiileja, niin se mahdollistaa se myöskin. Aivan. Selvä. No. Kiitos haastattelusta. Onko sinulla mitään enempää itse sanottavaa tähän? No ei mitään. Kiitoksia. Terveisiä äidille. No terkkoja äidille ja kiitokset Nipille, Orkalle ja kaikille sponsseille, että pystytään pelaamaan peliä ammatiksi. Loistavaa. Kiitoksia paljon erittäin. Kiitos. Tästä Fräki kaunista ja palaisivista sanoista. Terveisiä myös multa Fräkin äidille. Hyvä peli teille ja hyvää viikonloppua. Kiva, kun tulitte tänne meille laneille mukaan. Sitten seuraavaksi me nähdäänkin, en ihan vielä, mutta tullaan näkemään sitten mun kelloni mukaan kello 5 aikaan. Jos en ihan väärin muista, niin seuraava peli, jos tappelee sitten tänään Helsingin Reds vastaan Ense. Joo, tämä oli aika nopea, että Nippi voitti niin nopeasti nämä kolme, että tähän jää nyt vähän taukoa ennen kuin alkaa meillä seuraava peli. Kyllä nimenomaan, että muodollisuudet tässä kohtaa vältettiin enemmän. Aivan.